Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä kerron tästä uudesta hankinnasta ja mitä tälle tullaan tekemään. Eli tämä on P-malli Ascona, vuosimalli 81. 2 litran ruiskumoottori on vaihdettu tähän. 4-vaihteinen laatikko. Se on peräluukussa. Ilmeisesti ei ole lukkoperää. Rekar on sisusta. Tosi siistissä kunnossa olevat. Moottorin kunnosta ei ole mitään tietoa. Eikä tietoa milloin se on viimeksi ollut käynnissä. Joten kun saadaan vaihdelaatikko paikalleen uusilla öljyillä, niin koneeseen voi vaihtaa öljyt ja nesteet. Sitten sitä voi kokeilla käyntiin. Tässä on vähän ruostereikiä, ne pitää paikata. Jarrut herkistellä. Todennäköisesti vähän vaihtaa iskareita. Sisusta siivota, imuroida, samoin konehuone. Ja sitten pestä koko auto. Kilvethän tästä on palautettu. Tämä on seissyt melkein 20 vuotta, niin tälle joutuu tähän rekisteröintikatsastus. Uudet renkaat pitää hommata. Vanteet mulla on tuolla 13 000 festivaalivanteet jemmassa. Sitten tähän voisi asentaa popit. Suppari on tuolla jo jemmassa. Hattohyllylle 6 ja Bluetooth-mankkaa. Oviin pikku erkkasarja. Ei mitään, lähdetään tekemään listaa. No joo, lähdetään liikkeelle. Siinä on nyt alku ainakin, mitä nyt äkkiseltään tulee mieleen. Viedään tää talliin. Siitä sitten vaan tekemään. Okei, ensimmäinen video rupesi olemaan paketissa. Toivottavasti jaksat katsoa tänne asti. Seuraavalla videolla ruvetaankin sitten tosi toimimaan. Moro!